se on kyllä niinku henkisestikin tosi raskas mulle. Mikä on sun alkuverkkainen kisa? Ensi kauden tavoitteet. Mistä lempinimesi Kippari tulee? Minkä ikäiseksi meinaat kisata? Mikä on ollut kauden hankalin kisa? Vähintäänkin yksi hankalimmista oli toi kauden viimeinen kisa tuolla Puolassa. Watch the northern lights flash, took a photograph on a Paris street. Have you ever climbed a tall tree, asked someone for mercy, gave something away that wasn't free? I don't wanna get a vision of you stuck in my head, because I know that you were meant to be wilder. Another night of television while you're lying in bed, it's slowly gonna be the death of you. Have you ever really lived? You talk a big game, but it's just a matter of time. Have you ever really lived? We're all on the clock here. In the blink of an eye, you're gone. So for once in your life, try the deeper water, feel the pull of whatever is out there, and ask yourself this once: have you ever really lived? Just be honest now. Is this really how you wanna go? And if you don't know, it ain't too late to turn it around. Have you ever really lived? Tervetuloa vlogiin. Tässä kausi alkaa olemaan lopuillaan, mutta vielä on jäljellä Ruotsi-ottelu täällä Tukholmassa ja sen jälkeen mä käyn vielä kisaamassa Puolassa yhden 800 metrisen. Ja vastailen sitten myös kauden viimeisen vlogin kunniaksi sitten Instagramissa mulle lähetettyihin kysymyksiin. Mä saan tällä Ruotsi-ottelussa kunnon kunniatehtävä nyt, kun mut valittiin ensimmäistä kertaa joukkueen kapteeniksi. Elikkä voiskaan sanoa, että kippari pääsi kippariksi. Olisiko Ruotsi-ottelu? Tää on mulle 7. kerta Ruotsi-ottelussa. Aiotko jatkaa liikunnan harrastamista urheiluuransi loputtua, vaikka se semmonen tavoitteellinen harjoitteleminen loppuu sitten uran jälkeen, niin varmasti tuun jatkamaan sitä silleen, että se on jotenkin semmoista, mikä pitää oman mielen virkeänä. Mutta juoksuuran jälkeen suunnistusta, niin voihan sitäkin siellä olla, mutta tuskin ihan hirveästi. Multa kysyttiin edellisen kerran Q&A-vlogissa, että osaanko soittaa pianoa, ja vastasin vaan, että en osaa, mutta piano on kyllä hankintalistalla ja nyt löytyy piano, mutta en mä tällä vieläkään hirveästi osaa soittaa. Mikä on raskain treenisi fyysisesti ja henkisesti? Yksi raskaimmista on se, kun vetää 200 metrin vetoja 45 sekunnin palautuksella. Että on esimerkiksi 10 × 200 45 sekunnin palautuksella. Ja varsinkin silloin, jos se paikka on esimerkiksi semmoinen niin kuin Pajulahti-hallissa, että kun mä vedän niitä 200 metrin vetoja, niin mun on siirryttävä sen 45 sekunnin aikana takaisin sinne lähtöpaikalle. Että ei voi lähteä niin kuin siitä paikasta, mihin mulla edellinen veto loppui. Niin se on kyllä niin kuin ehkä just henkisestikin tosi raskas mulle, että koko ajan pitää olla liikkeessä ja koko ajan on niinku se paine siihen, että mun pitää ehtiä sinne niinku lähtöviivalle siihen seuraavaan vetoon. Mutta siitä huolimatta se on kyllä myös yksi mun suosikkitreeneistä, että siinä on semmonen hyvä tekemisen meininki. Ai vitsi, kylläpä harmittaa toi
kisa, että voittoa sitä lähdettiin hakemaan ja ennakkosuosikkina siihen myös lähdettiin tuohon kisaan, että kyllä sitä niinku voittoa olisi pitänyt tuoda, mutta oma taktiikka vähän nyt sitten kosahti siihen, että en ollut varautunut siihen, että Pihlströmiltä löytyisi noin kova rytminvaihdos tuohon viimeiselle sataselle, että olin oikeastaan laskenut siihen, että mä pystyn kyllä sillä viimeisen satasen tiukalla väännöllä niin ottamaan sen voiton sieltä, mutta eipä se sieltä sitten irronnutkaan, että ei voi mitään muuta kuin, että mennään tästä eteenpäin ja otetaan huomenna revanssi. Hyvä! Suomi! Hyvä! Suomi! Hyvä! Suomi! Hyvä! Suomi! Hyvä! Suomi! Hyvä! Suomi! Ensi kauden tavoitteet. No siis tuleva kausi 2024 niin on silleen tärkein kausi, mitä mulla on ollut. Siinä haluaisin kyllä ehdottomasti onnistua. Siinä on 2 arvokisat, EM-kisat ja olympialaiset. Molempiin mä haluaisin päästä, molemmissa mä haluaisin pärjätä. Milloin collab Fox Taekwondon kanssa? Siis tää olisi tosi kova, että mä oon valmis ihan milloin vaan. Mikä on ollut kauden paras juoksu ja miksi? Mulle tulee ekana mieleen Budapestin 1.5 juoksu, mutta se tuntuu vähän ristiriitaiselta sanoa se, koska aika oli hidas siinä ja en päässyt jatkoon, niin vähän silleen, että kuinka hyvä juoksu nyt sitten voi olla, mutta mun mielestä se oli aika optimaalinen veto siihen tärkeäseen paikkaan, niin mä onnistuin oikeastaan just silleen, että en oikein keksi, mitä mä tekisin siinä eri tavalla siinä juoksussa, että se oli hyvä juoksu. Toinen, mikä tulee mieleen, niin Lappeenrannassa kyllä taktisesti onnistui hyvin. Se 8 kisa, kun vähän epäonnistui taktisesti, niin mä lähdin tähän 1.5 kisaan semmoisella ajatuksella, että mä haluan juosta tosi silleen aktiivisen kisan. Ja siinä mä mielestäni kyllä onnistuin, että sain silleen hyvin taisteltua siellä ja sekoitettua vähän ruotsalaisten pakkaa, mutta en mä sitten tiedä, oliko se sitten just sen verran vähän liiankin aktiivinen juoksu multa sitten, koska kun tultiin viimeiselle sataselle, niin sitten kyllä meno loppui siihen, että ei kyllä löytynyt semmoista kunnon loppukirjaa siihen viimeiselle sataselle sitten enää, mikä kyllä harmittaa, koska yllätyin kyllä siitä, kun tultiin maaliin, että miten kovaa loppuaikaan se tuli, että ihan siihen ennätykseen tuntumaan. Mutta ei käytössä jäänyt muuta sanottavaa kuin, että Pihlström oli kyllä tämän ruotsiottelun kuningas. Minkä ikäiseksi meinaat kisata? No tämähän on toki semmonen juttu, mitä tässä vaiheessa uraa tulee mietittyä, että kuinka pitkään tätä meinaa vielä jatkaa. Ja tässä vaiheessa ajatus on silleen, että vuosi 2028, eli Los Angelesin olympiavuosi, niin sinne asti jatkaisi. Silloin mä oon 33-vuotias. Miten kautta millaiseksi sun ja Minnan valmennussuhde on kehittynyt vuosien varrella? Mua siis valmentaa edelleen mun äiti ja se on kehittynyt silleen, että alussa se oli aika silleen hyvinkin paljon, että valmentaja sanoo ja urheilija tekee, mutta nyt se on kyllä kehittynyt semmoiseksi enemmänkin dialogiksi urheilijan ja valmentajan välillä, että toki valmentaja on edelleen tosi tärkeässä roolissa, että se näkee sen kokonaiskuvan ja rakentaa sen rungon sille harjoittelulle, mutta paljon keskustellaan sitten siitä, että mikä olisi paras tapa toteuttaa aina mikäkin treenijakso sitten, että semmoiseksi. Laskeudun just Berliiniin ja koittelen tässä vähän etsiä tästä lentokentältä, että mistähän löytyisi mun kyyti sitten kisapaikalle sitten Puolan puolelle, joka on siis tosiaan Jetskinissä, tai mitenkä se ikinä lausutaankaan. Stretching. Tiesitkö jo junnuna, mikä tulee olemaan sun laji? No mä oon tästä aiemmassakin vlogissa puhunut, että kannattaa se käydä katsoa, jos haluaa vähän tarkempaa selitystä, mutta tiivistettynä niin joo, aika nuorena mä ihastuin kestävyysjuoksuun. Siinä jotenkin yhdistyi se tavallaan mun viehätys siihen oman kropan haastamiseen ja oman kropan tiukille viemiseen. Sitten siihen, että mulla oli tavallaan lahjoja siihen kestävyysjuoksuun, että se oli mulle semmoinen aika luonteva tapa myös viedä se oma keho tiukille ja sai omasta kropasta hyvin irti siinä kestävyysjuoksussa. Niin sitä kautta se sitten aika nopeasti tuli semmoiseksi omaksi jutuksi. Poikkeaako sun treenit talvella paljonkin kesän treeneistä, kun olosuhteet muuttuvat? Ollaan koetettu tehdä silleen, että se olosuhde ei määrittäisi sitä, että mitä treenejä pystytään tekemään. Ja aika hyvin kyllä pystyy myös, jos on tosi huono keli ulkona, niin pystytään matolla tai sitten hallissa tekemään treenejä. Ehkä ainoat on semmoiset, että ylämäkivedot on mitä mä tykkään tehdä, niin niissä on monesti silleen, että se olosuhde saattaa olla semmoinen, että joudutaan vähän muuttamaan tai soveltamaan sitä treeniä. Mistä lempinimesi Kippari tulee? No,
Se on noiden TV-kommentaattoreiden keksimä, eli alun perin se tuli just siitä, että mua verrattiin Kippari Kalleen sen takia, koska mulla on silleen ehkä kestävyysjuokseksi varsinkin vähän semmonen normaali voimakkaampi ylävartalo, niin siitä sitten verrattiin tälleen voimakkaaseen Kippari Kalleen sitten, et sieltä se Kippari-nimi tulee. Käsiä kovasti käyttäen, vahva tuollainen Kippari Kalle-tyyppinen. Rinne on tuollainen juoksun Kippari Kalle. Kyllä se on toi Rinteen olemus, tommonen voimakas ylävartalo, käsien käyttö. Tehokas Kippari Kallen potku. Ja Kippari Kallen tuuletushan siihen tuli. Saarijärven pullistuksen. Kippari Kalle pistää parasta pöytään. Ja sieltähän tulee vähän sitä Kippari Kallea, mitä te aina toivotte. Lähellä oli Suomen Kippari Kallen jymypaukku. Koska Kippari Kalle tatska? No, tää tulee nyt varmasti siitä, kun mulle Kalevan kisoihin piirrettiin tohon semmonen Kippari Kalle ankkuri. Ja se oli kyllä ihan semmonen siisti, että miksipä ei sitä nyt ihan tatuointinkin ottais, mutta ehkä se on vähän semmonen, että pitää pikkusen vielä katsoa, että kuinka hyvin toi Kippari lempinimi nyt sitten oikein vakiintuu tässä. Mutta jos se nyt jää elämään semmosena ihan hyvänä juttuna, niin katsotaan tatuoidaanko Kippari ankkuri tohon sitten käteen. Kuinka usein teet nopeusharjoittelua? Kerran pariin viikkoon. Maistuuko pinaatti? Joo. MP Saarijärvi. Best. Aiotko kisata Pariisissa vuoden päästä? Aion. Millainen unirytmi Kipparilla on? No unirytmi on itse asiassa semmonen, mihin mä oon niinku pyrkinyt tekemään vähän semmoista parannusta, että mulla on vähän ollut semmoinen paha tapa niinku valvoa aika myöhään ja sen takia se niinku tekee sitä mun unirytmistä aika semmoisen vaihtelevan. Toki kesällä silleen kun on kisoja, niin siinä ei pysty sitä unirytmistä silleen samalla tavalla pitämään kiinni, mutta sanotaan silleen, että nyt kun syksyllä on alkamassa taas uusi harjoituskausi, niin mä koitan siinä saada kiinni semmosesta unirytmistä, että menis sänkyy siinä silleen 10 aikaan ja herätyskello soisi sitten siinä 8. I'm a Japanese and your fan. Well, that's actually really cool. And do I like Japan? I have wanted to visit Japan for a long time now. And hopefully I will be in Japan on 2025 when the World Championships are held in Tokyo. So I'll see you in Tokyo in 2025. Tuleeko treenien kuvaamisesta paljon ylimääräistä säätöä ja lisääkö treenien kestoaikaa? No, ei kyllä lisää treenien kestoa, tai niin kuin hyvin minimaalista on kaikki niin kuin ylimääräinen säätö siinä treenissä, mitä sitä kuvaamisesta tulee, että hyvinkin luontevasti tulee se kuvaaminen siinä treenissä mukana. Teetkö itse musiikit vlogeihin vai mistä ne on kaivettu? Mulla on tilaus semmoiseen musiikkikirjastoon, mistä mä saan ladattua teostovapaata musiikkia. Niitä mä käytän asiakastöissä ja sitten myös vlogeissa käytän niitä musiikkeja. Eli en tee musiikkeja itse, mutta on siinä pari poikkeusta sitten, että esimerkiksi yhdellä Pajulahden leirivlogilla, niin siinä mä tein semmoisella appilla sen jakson musiikit. Mutta niistä kyllä vähän kuuleekin sen, että ne on itse tehtyjä. Ja olihan tälläkin kaudella, kun mä tein Cha-Cha-Chasta parodian, niin se oli itse tehty. Huuniosta kovempaa, mut koivu kartaan tuessa kuin Tätä musiikkihommaa mut on parin kertaan kysyttykin, mutta tosiaan sitten vlogin kaikki graafiset elementit, niin ne on mun itse tekemiä. Paras editointiohjelma Keltanokalle. No mä en ehkä osaa suositella tässä nyt muuta kuin sen, mitä mä itse käytän, eli DaVinci Resolve. Tästä saa tosi kattavan ilmaisversion. Täällä on niin paljon näitä ominaisuuksia, että tätä äkkiseltään voi näyttää aika monimutkaiselta, mutta nopeasti tässä pääsee alkuun ja sitten jos haluaa, niin voi ruveta hifistelemään, että tää ohjelma on jaettu tälleen selkeisiin osioihin, eli täältä mediasivulta, niin tänne vaan lisät ne sun klipit, mitkä haluat laittaa videolle. Täältä leikkaussivulta saat tehtyä semmoista tosi perus niin kuin klipit peräkkäin editointiin, mutta jos haluat jotain vähän tarkempaa, niin mene tänne edittiin ja täällä saat sitten tehtyä sen vähän tarkemman editoinnin. Jos oot ihan aloittelija, niin skippaa kokonaan toi Fusion-sivu ja myös tää Color ja Fairlight, niin ne on silleen, että jos ääni ja väri kiinnostaa enemmän, niin sitten vaan meet niihin, mutta voit mennä suoraan tänne Deliveryin ja tallentaa sieltä sun video ja se on siinä. Millaisen aamiaisen yleensä syöt? Eroako se kisakaudella versus harkkakaudella? Ihan siis semmonen perusaamiainen, että leipää, puuroa. Ehkä se suurin ero tulee sitten siinä, että jos on kisakausi, niin sitten se hotelli aamupala vähän niin kuin määrittää sen, että mitä on edes tarjolla. Mutta Suomessa kyllä saa semmosia, niin kuin mitä normaalisti kun tulee sitten kotona syötyy, mutta sitten ulkomailla se saattaa aika paljonkin vaihdella se, että mitä siellä on aamupalalla tarjolla. Mikä on sun alkuverkka ennen kisaa? No mä aloitan mun alkuverkan 65 minuuttia ennen starttia
Ja siihen alkuun tulee semmonen 10-15 minuuttia ihan kevyttä hölkkää vaan, että saa semmosen peruslämmön päälle. Sen jälkeen mä teen sitten aktivointeja, liikkuvuutta. Mä näytin 2 esimerkkiliikettä näytin tuossa Kalevan kisojen vlogissa. Siinä mä teen myös semmosen mun vakioliikkeen, jossa on niinku saksausjuoksu, siitä juoksuloikkaan ja siitä juoksuun. 2-3 tommoista lyhyempää spurttia. Ennen sitten, kun mä teen 35 minuuttia ennen kisaa, mä teen pidemmän avausvedon, jolla koittaa saada silleen hapenottoa vähän auki. Sitten siinä alkaa olemaankin pääosa niinku verkasta tehtynä. Toki siinä tulee niinku pieniä jotain kevyitä rullauksia tai aktivointeja, mutta tuossa vaiheessa alkaa yleensä myös olemaan se calling-aikataulu käsillä, että joutuu menemään sinne call roomiin sitten ennen kisaa. Toki sitten siinä vaiheessa, kun on piikari taittanut jalkaan, niin tulee 1-2 semmoista rullausta tehtyä radalla ennen vielä kisaa. We're getting ready. Hero is ready. My goal for this race is to run the Estonian national record. And my goal is to be his sauna leaf and try to stick to Yeah, we just learned what it means to be the sauna leaf. Sauna leaf is when you run the race and you try to stick to the leading person. Yeah, Estonian national record is 1:45.87 and my PB is 1:45.88. So. Mikä on ollut kauden hankalin kisa? No, vähintäänkin yksi hankalimmista oli toi kauden viimeinen kisa tuolla Puolassa. Tänne asti tultiin. Starttilista on ihan hyvä ja näin, mutta tänne ei ollut hommattu vauhdinpitäjää ollenkaan. Sen sai tuossa niinku ennen kisaa tietää, että mä koitin siinä ottaa niinku puheeksi silleen, että okei, tilanne on tää, että ei ole jänistä, niin eiköhän kuitenkin tehdä tästä kovavauhtinen kisa, että sovitaan joku vuorovetotaktiikka siihen ja näin, mutta tosi vastahakosta oli kyllä porukka siihenkin, että kiva stadion ja yleisö oli kivasti paikalla, ihan semmonen mukava tunnelma kyllä, mutta kyllä tästä vähän jäi semmonen fiilis, että olipa turha reissu. Millainen on ylimenokauden ohjelma? Miltä näyttää silloin urheilijan viikko? Ylimenokausi, eli siis se siinä vaiheessa kun on kausi loppunut ja on se väli ennen kuin alkaa seuraava kausi ja sen harjoittelu, niin siinä on se urheilijan loma ja siinä sitten saa kyllä hetken aikaa olla se ei-urheilija ja saa tehdä just semmoista, mitä itse tykkää, mistä itse nauttii, silleen rentoutuu ja nimenomaan irtaantua sitä urheilusta. Että en mä kyllä silleen miettinyt, että minkälaista ohjelmaa tai minkälaista viikkoa siinä nyt sitten normaalisti olisi, koska se vaihtelee niin paljon sitten, että mitä siinä tuleekaan tehtyä. Että kiva myös sitten niinku kokeilla myös, jos haluaa urheilla, niin jotain muitakin lajeja silleen, ihan semmosia, mitä niinku normaalisti ei tule tehtyä. Ja mulla semmonen urheilu tai liikunta, mitä tulee nyt tehtyä tässä ylimenokaudella on se, että lähdetään tonne Haltin vaellusreitille ja siinä tulee nyt sitten hyvin erilainen viikko tosiaan verrattuna siihen normaaliin treeniarkeen. Olipahan kausi. Siis tällä kaudella tuli kilpailtu 12 eri maassa, eli siis ihan niin kuin pelkästään matkustamisen puolesta oli aikamoista rumpaa tää kausi. Mutta sieltä tärkeimpinä nostoina EM-hallit, mistä mä pääsin ensimmäistä kertaa välieriin, ja sitten myös isoimpana nostona se, että mä pääsin ulkorantakaudella ensimmäistä kertaa MM-kisoihin. Ja on myös tosi tyytyväinen siihen, miten pystyin suoriutumaan siellä MM-kisoissa. Sitten molemmilla mun päämatkoilla myös uudet ennätykset, ja varsinkin tonni vitosella tuntui, että se mun taso nousi ison askeleen eteenpäin. Et oli tää kyllä mun paras kausi tähän mennessä ja on tosi tyytyväinen, mutta se mikä tästä kaudesta jätti paljon nälkää myös tulevaisuutta ajatellen on se, että musta tuntuu, että tästä kaudelta jäisi semmonen piikkijuoksu puuttumaan. Ja siitä esimerkkinä se, että tonni vitosella mun 4 kauden nopeinta juoksua on 1500 sisällä. Eli mä oon 4 kertaa juossut ihan siihen samoille lukemille. Et kyllä mä uskon, että tässä olisi ollut saumaa parantaa tonni vitosen ennätystä vielä isompikin siivu, mutta niin kuin mä ennenkin puhunut, niin keskimatkojen juoksussa siinä on vaan tosi monta juttua, jotka vaikuttaa siihen, että pystyykö juoksemaan täysin optimaalista juoksua. Että siinä mielessä on pikkusen tämmöistä jossittelua vaan, mutta
toivotaan, että semmonen optimaalinen juoksu osuisi sitten ensi kaudella kohille. Mulla on soittolista kaikista tämän kauden videoista, että jos kiinnostaa käydä sieltä katsoa vähän sitä kokonaisuutta, että miten tää mun paras kausi on muodostunut, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa. Mutta tästä nyt sitten kovalla motivaatiolla ja drivilla kohti seuraavaa kautta. Kiitos kaikille teille katsojille. Näitä videoita on tosi kiva tehdä ja ei muuta kuin paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään ensi kaudella. Kippari kuittaa.